synkkää sateinen ilta. Minä olin sienimetsällä. Mikään ei ole ihanaampaa kuin... ...ponna kavereitamme. Tuona synkkänä iltana. Minä menetin peippineetsyyteni. Tuntui siltä kuin katkeava auringon kukka. Ja poskesin nukkaa. Valitettavasti tämä kaikki ryyppäiminen. Mei minulta maksan kuin venäläinen mafia. Skills accepted. Elias! Mitä vittua? Your turn. Break. This is your turn. Bring it on, nigger. I give you a bit. Bit jatkuu. We need your speed. This is my bit. Tämä tarina kertoo Nikosta ja Eliaksesta. Yhden pyykkireissustaan kohtalokkaaseen viihtiin. Viihtiin saavuessaan he parkkeerasivat auton jylhäästi seisovan koivun viereen. Jonka juurella kasvoi vahveroita nätissä rivissä kuin puutarratontut konsanaan ja alasti. Tehtävänämme oli piirtää täydellinen eläin. Eliaksen kykenemättömyys alkoi vaistaa loppuillasta. Elias oli saavuttanut tulotilan, jota kutsuttiin. Eteeriseksi, tuollaiseksi humalaiseksi. Hän pitää... Seksi. Toiminta häiriö. Mitä vittu? Seksi toiminta häiriö ilmeni vasta siinä kohtaa, kun Niko ja Elias päättivät mennä nukkumaan vierekkäin. Lusikas. Ja tämä lusikka oli tiukka. Nyt sattuu. Se oli kuin eri keperillä liimattu. Ja umpeen valettu. Haaravälit ne olivat löysiä kuin märkä makkara. Nikon ja Eliaksen märkivät kehot piti sanoa spagetti. Löysivät toisensa pimeydessä. He valaisivat toisiaan kuin majakat. Ja majakan valoina toimivat Perärörin tähystyksessä ilmestyneet metaanit, jotka sytytimme kallioilla tuleen kuin ukkoneen. Äänikorujen. Tuosta ukkosesta syntyi uusi uskonto. Elias. Elias kääntyi tähän uskoon, siinä paremmassa toivossa, että ehkä hän tänä yönä saisi Nikolta. Mutta Elias on kovin epäanteliaalla päällä. Hän nukkuu tuossa sohvalla ja ihmettelee maailman eteeristä melua. Hän ei tunnista itseään, hän on niin vitun humalassa. Hän on juonut vitun monta kaljaa ja vähän väkeviä. Mä en tiedä voinko mä olla enää Eliaksen kaveri, kun se on
tämmönen juoppa.